Hei! Minä olen Petra Mäkelä Sastavalla kaupungin kirjastolta ja puhun teille tällä videolla lukevasta elämäntavasta. Siitä, miten sitä voi edistää ja mitä se antaa, eli miksi sitä kannattaa tavoitella. Käsittelen aihetta tällaisen lukupuun avulla, jonka ideasta kiitos kirjastonhoitaja Agneta Möller Salmelalle Hankoon. Ja kun puhun lukemisesta tässä, niin puhun erityisesti kaunokirjallisuuden lukemisesta. Ihan aluksi, miten voit vanhempana edistää sitä, että lapselle syntyisi lukeva elämäntapa? Eli tämän lukevan elämäntavan juurina täällä on esimerkki, asenteet ja mahdollistaminen. Meidän esimerkki on tosi tärkeä, se, että lapsi näkee sen, että myös aikuinen lukee. Että se ei ole pelkästään semmoinen, mitä lapset joutuvat tekemään, vaan että aikuiset ihan haluaa lukea ja että aikuiset kokee, että se on mielekästä ja hieno homma. Ja sitten asenteet. Ne asenteet ja arvot, mitä me välitetään lukemista koskien. Pidetäänkö me sitä hyödyllisenä, hauskana, tärkeänä, arvokkaana? Vai ajatellaanko me, tuodaanko me esille sellaisia asenteita ja arvoja, että se on jotenkin turhaa ja toisarvosta? Ja sitten mahdollistaminen. Se, että me kannustetaan lasta lukemaan, autetaan sitä lukemaan oppivaa, opettelevaa lasta siinä opettelussa. Ja että me luetaan lapselle ja hänen kanssaan. Tietenkin pienelle lapselle, joka ei vielä osaa lukea, luetaan. Mutta myös sitten, kun lapsi opettelee ja oppii lukemaan itse, niin hänelle on tosi tärkeää se, että vanhempi tai joku aikuinen lukee hänelle ääneen. Ja itse asiassa se on hirveän hauskaa myös aikuisten kesken. Esimerkiksi illalla lukee vuorotellen jotain romaania vaikka. Ja sitten, mitä se antaa? Ihan ensimmäisenä lukeminen antaa mielikuvitusta, niitä omia sisäisiä kuvia. Jos verrataan vaikka kirjallisuutta ja elokuvia tai televisio-ohjelmia, erilaisia videoita, niin elokuvat ja tällaiset erilaiset videot on jonkun toisen kuvittamia asioita. Joku toinen on ne valmiiksi kuvitellut, eikä siihen jää tilaa niille omille sisäisille kuville. Mutta kirjallisuus kehittää mielikuvitusta tämän kautta. Sitten kirjallisuus tarjoaa meille empatiakykyä, tunnetaitoja. Kaunokirjallisuudessa päästään sisälle jonkun toisen ihmisen päähän ja maailmaan, ja empatiakyky ja tunnetaidot kehittyy siinä aivan kuin huomaamatta. Mutta sen lisäksi kaunokirjallisuus tarjoaa myös itsetuntemuksen kehittymisen mahdollisuutta ja oman tunne-elämän hallintaa. Itsetuntemushan kehittyy hyvin pitkälti peilaamalla sitä omaa itseä niihin muihin, ja kaunokirjallisuus tarjoaa siihen loistavan mahdollisuuden. Sitten me saadaan kirjallisuudesta kulttuuria ja identiteettiä. Voidaan päästä opettelemaan ja näkemään sitä omaa kulttuuria, mutta myös kaikkien muiden kulttuuria. Identiteetin rakennusaineet. Sitten identiteettiin tietysti liittyy osaltaan tämä moraalin kehittyminen. Kirjallisuus antaa mahdollisuuden pohtia oikeaa ja väärää hyvin usein kaunokirjallisuudessa ja lastenkirjallisuudessa erityisesti teemana on tämmöinen jonkunlainen hyvän ja pahan välinen taistelu. Päästään pohtimaan sitä, mikä on oikein ja mikä väärin. Eihän se aina ole niin helppoa aikuisenkaan tietää, saati sitten lapsen, että mikä on oikeaa ja mikä väärää. Sitten kirjallisuus tarjoaa meille samaistumisen kohteita, yhteenkuuluvuuden tunnetta ja sosiaalisia taitoja. Kaikkia näitä voi päästä kokeen tai harjoittelemaan kaunokirjallisuuden lukemisen avulla. Sitten ehkä vähän itsestään selvä,
mutta silti tärkeää. Kirjallisuus tarjoaa äärettömästi tietoa. Tietysti tietokirjallisuus tarjoaa valtavasti tietoa, mutta itse asiassa myös kaunokirjallisuus. Kirjailijat tekevät usein hyvin pikkutarkkaa työtä selvittäessään kirjojensa taustatietoja ja sitten me päästään sit lukijoina hyötymään. Ja sen lisäksi kaunokirjallisuudessa on sellainen erityinen aspekti, että se harjaannuttaa erottamaan faktan ja fiktion toisistaan, mikä on kyllä aivan äärettömän tärkeä taito. Kieltä ja sanavarastoa kartuttaa kaunokirjallisuus. Ja sitten vähän sama asia, mutta ei kuitenkaan ihan käsitteitä. Kirjallisuus tarjoaa meille käsitteitä, jotka on ajattelun työkaluja. Tämä on ehkä mun ihan oma henkilökohtainen lempparini näistä. Siis käsitehän tarkoittaa sitä, että meillä on sana ja me tiedetään sen merkitys ja silloin me hallitaan se käsite. Ja meidän ajattelu tapahtuu käsitteiden avulla. Eli jos meillä ei ole jollekin asialle käsitettä, niin me ei pystytä tarkasti hahmottamaan sitä asiaa eikä käsittelemään sitä. Ihan sananmukaisesti me ei pystytä käsittelemään sitä. Ja kirjallisuus tarjoaa näitä ajattelutyökaluja. Sitten kaunokirjallisuus tarjoaa lohtua ja elämän halua. Sekä aloitteita ja voimaa. Mulla on itsellä tästä semmoinen erityinen kokemus, kun mun esikoinen syntyi 14 vuotta sitten. Ja ensimmäiset 2,5 vuotta elämässään hän nukkui äärettömän huonosti, niin yöunia kuin päiväuniakin. Ja mä sen unen puutteen vuoksi elin sellaisessa ikään kuin sumussa, mulla on sellaisia mustia aukkoja siltä ajalta muistissa. Ja se, mikä mut piti pinnalla ton 2,5 vuotta, ehkä vaan hädin tuskin, mutta joka tapauksessa pysyi pinnalla, niin se oli nimenomaan kaunokirjallisuuden lukeminen. Ja sitten kaunokirjallisuus tarjoaa meille mahdollisuuden harjoittaa keskittymiskykyä ja keinon rauhoittua. Tänä päivänä kuulee paljonkin puhuttavan siitä, että miten ihmisillä, niin aikuisilla kuin lapsillakaan, ei ole enää samalla tavalla keskittymiskykyä kuin aikaisemmin. Ja univaikeudet, nukahtamisvaikeudet, erilaiset univaikeudet on hyvin yleisiä. Jos miettii sitä, että miten usein me iltaisin vielä katsellaan sitä kännykkää taikka tietokoneelta jotain tai televisiosta. Ja se ärsyketulva on aivan mahdoton, se tekee meidät levottomaksi. Niin sen lisäksi näistä tulee vielä sitä sinistä valoa, joka heikentää melatoniinin tuotantoa, niin että sitäkin kautta nukahtaminen on hankalampaa. Kun taas kirja antaa mahdollisuuden rauhoittua, ei tuu sitä sinistä valoa ja antaa mahdollisuuden irrottautua niistä kaikenlaisista harmillisista asioista ja päivän hankaluuksista, ikävistä uutisista ja kaikesta siitä ärsyketulvasta ja luo sellaisen rauhallisen tilan, missä on hyvä nukahtaa. Ja sitten vielä viimeisenä kaunokirjallisuus tarjoaa meille ehkä yllättävästikin terveyttä ja pitkää ikää. Mehän tiedetään, että liikunta pitää toimintakyvyn hyvänä ja takaa sitä, että elettäisiin terveenä ja pitkään. Mutta itse asiassa tutkimusten mukaan nimenomaan kaunokirjallisuuden lukeminen on vähintään yhtä hyvä keino edistää sitä terveyttä ja pitkää ikää. Se tarjoaa meidän aivoille kaikkea tätä, joka edistää sitten mielenterveyttä ja aivojen hyvinvointia ja sitä kautta meidän kokonaisvaltaista hyvinvointia. Eli lukekaa itsellenne, lukekaa lapsellenne,
jos saatte, niin lukekaa sille nuorellennekin edelleen. Kiitos.